Moi! Tällä videolla näytän, kuinka saat neulottua helpon reossipalmikon. Tätä varten tarvitset lankaa ja langan vahvuutta vastaavat puikot. Lisäksi tarvitset palmikkopuikon silmukoiden siirtämiseen. Aloita luomalla 8 jaollinen määrä silmukoita. Neula seuraavaksi yksi oikein, yksi nurin joustinneuletta. Selkeämmän kuvion aikaansaamiseksi neula oikeat silmukat kiertäen, eli silmukan takareunasta. Neula yksi nurin, yksi oikein kiertäen, yksi nurin, yksi oikein kiertäen, yksi nurin, yksi oikein kiertäen. Jatkan joustinneuletta yhteensä 4 kierroksen ajan. Neljän kierroksen jälkeen joustinneuleen tulisi näyttää tältä. Ota seuraavaksi apupuikko mukaan työhön. Nosta 3 silmukkaa apupuikolle. Käännä sitten apupuikko toisinpäin. Ja nosta vielä 1 silmukka apupuikolle. Neula seuraavaksi vasemmalta puikolta yksi oikein kiertäen, yksi nurin ja yksi oikein kiertäen. Neula seuraavaksi silmukat apupuikolta. Neula puikon ensimmäinen silmukka nurin kiertäen, eli silmukan takareunasta. Neula sitten oikein kiertäen, nurin ja oikein kiertäen. Neula seuraavaksi yksi silmukka vielä nurin. Toista tämän jälkeen sama kuvio. Nosta 3 silmukkaa apupuikolle. Käännä apupuikka toisinpäin ja nosta vielä 1 silmukka lisää apupuikolle. Neula sitten yksi oikein kiertäen, yksi nurin ja yksi oikein kiertäen. Neula seuraavaksi silmukat apupuikolta. Neula ensimmäinen silmukka nurin kiertäen, oikein kiertäen, nurin ja oikein kiertäen. Neula sitten vielä 1 silmukka nurin. Aloita tämän jälkeen kuvio taas alusta. Ota apupuikko ja nosta 3 silmukkaa apupuikolle. Käännä puikko ympäri ja nosta vielä 1 silmukka apupuikolle. Neula sitten yksi oikein kiertäen, yksi nurin ja yksi oikein kiertäen.
Neula sitten silmukat apupuikolta. 1. Nurin kiertäen. 1. Oikein kiertäen. Nurin. Ja oikein kiertäen. Jatka tätä kierroksen loppuun asti. Neulot tämän jälkeen 1 oikein, 1 nurin joustinneuletta yhteensä 7 kierrosta. Näiden kierrosten jälkeen neulan tulisi näyttää tältä. Seuraavalla kierroksella siirretään taas silmukoita, joten nosta 3 ensimmäistä silmukkaa apupuikolle, käännä apupuikko toisinpäin ja nosta vielä 1 silmukka apupuikolle. Neulo 1 oikein kiertäen, 1 nurin ja 1 oikein kiertäen. Neulo sitten apupuikolta 1 nurin kiertäen. Yksi oikein kiertäen. Yksi nurin. Ja yksi oikein kiertäen. Neula sitten vielä 1 silmukka nurin. Nosta taas 3 silmukkaa apupuikolle. Käännä apupuikka toisinpäin ja nosta 1 silmukka lisää apupuikolle. Neula seuraavaksi 3 silmukkaa vasemmalta puikalta ja sen jälkeen silmukat apupuikalta. Neula vielä 1 silmukka nurin vasemmalta puikalta. Toista tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Kun siirrät silmukoita apupuikon avulla, ole huolellinen, ettei apupuikko pääse pyörähtämään väärin päin. Tällöin silmukat tulevat väärässä järjestyksessä takaisin oikealle puikolle. Tämän välttääkseni nostan 3 ensimmäistä silmukkaa nurin ja viimeisen 4. silmukan oikein. Tällöin silmukat näyttävät erilaisilta puikolla ja on helpompaa huomata, jos puikko on kädessä väärinpäin. Siirtojen jälkeen jatka taas 1 oikein, 1 nurin joustinneuletta. Toista näitä kahta vaihetta, kunnes neule on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis joustinneule näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.